Joo, menkää tekin ihmiset töihin. Laslo pisti työhakemuksen. Tiedä sitten, näähän on tuttuja hommia. Työaikakin olisi ihan hyvä. Normityöpäivää. On tällaisia hommia tullut tehtyä ja ajan saatossa. Tiedä sitten. Toiveajattelua, jos tänne nyt pääsee töihin. Mutta yrittänyttä ei laiteta. Tai näin. Tällainen työpaikka olisi tarjolla Lahden suunnalla. Pistin hakemuksen menemään. Lyhyesti, hyvää päivää. Siinä Laslon lyhyt työhakemus. Ei tähän nyt osaa sen kummempi mitään ihmeitä kirjoitella. Jos ei tämä riitä, niin ei voi mitään. Näin. Pakkoa se on yrittää. Ei sitä muuten mihinkään pääse ainakaan, se ei yritä. Tämä on sitä aktiivisuutta, ihmiset. Aktiivisuutta. Missä Virma sijaitsee? Liukkosen pultin vieressä näkyy sijaitseva. Saksalan suunnalla. Joo, ei tonne vaikea löytää. Ei tonne kovin vaikea löytää kumminkaan. Joo. Tällaista. Menkää tekin töihin.